morjesta, eläkeissu Liuka Konevi ja pelailemme vähän niin kuin F1. Sitä ihmeen Champions League, mikä ihme. Ja vähän saanut paremmaksi tuota kuvakulmaa tosta tollaseksi. Ja pelaillaan. Formula-peli tääkin. Niin saataisiin siis ihan autojakin, mutta en nyt mitään autoja jaksa. Ai, ottaapas kovin. Oliko siinä joku toinenkin vielä? Joo, sekin veti ympäri. Kiva, mä en ole yksin, mutta... Tää on oikeesti sikke vaikea peli. Ja mä vaan löysin ton taas tuolta mun pelivarastosta. Mä saisin varmaan 300 € tosta käteen vai jos mä myisin kaikki mun surkeimmat pelit. Mutta ei kuuluisi niihin, mä huomasin, että tää on tosi hyvä peli. Täällä tarkoitus, että mulla on yhteensä 200 peliä, jos otetaan kaikki PC ja muut täällä sitten. Mutta PC:llä mä en tosiaan kuvaa pelivideota. Oi juman kauti. Ai järkevää taas. Ja siinäkin nyt tapahtuu taas. Haluan nähdä sen tosta. Mä menin sitä päin ja tälläin näin. Tosi kiva. Mä vaan menen tollain noin tossa jatko. Siellä on Robin Franchise Alea ekana. Näkyy tilastot oikeassa yläkulmassa. Ei juman kautta. Mä olen 7. Ja toinen kiekka 5 menossa. Mä en edelleenkään päässyt tästä ohi. Mä oon koko kisan yrittänyt päästä tosta ohi. Ei! Sinne meni munkin hyvät sijat. Tänne ei mikään hyväkään ollut vielä, mutta 8. Ai, kannattaa jarruttaa noissa mutkissa. Mutkat on kyllä ärsyttäviä. Oi juman kauti. Missä se tulee? Nyt jossain mun vierellä tossa. Ei jumala. Eli alan tekemään Lummiukko 135 kanssa videoita. Mutta emme ihan yhteistä kanavaa niinku joku Excel. Että kummallakin siinä tulee julkaisu. Hop. Oi. Siinä tuli paha virhe. Tää on tosi vaikea peli. Mä niin korostan, että tää on vaikea peli. Mitä siinäkin nyt meni rikki? Pahasti. Hei, tässä voi aloittaa kisan uudestaan. Täällä ei voi vähän kelata taaksepäin kokeilla uudestaan. Se on hyvä juttu. No voi! Perse. Tuo viimeinen kerta. Ei saa enää tän jälkeen ajaa yhtäkään kertaa penkkaa, muuten se... Ai noniin, mene. Vaihda sitä vaihdetta nyt, no niin. Takaisin tohon. No niin, come on. Tää niinku kertoo vuodesta 2009, kun ei nää formulakaan kauhean hienoja oo. Eikä kauhean oikeet nimetkään, mutta... Sillä nyt ei oo väliä. Onks tuo Karjala? Ei. Kun Reismanissa on kuitenkin. Ui! Tuma! Saakeli. Ajoin sitten päin. Joo, se oli niin siinä.
Mutta lähti niin monta osaa irti autosta. Aika parkkoon saa olla, jos ajaa. Nyt T2. Ei oikein, aika mahdotonta. Grift. Mä vähän kehittynyt, mä vähän on pelannut tosi. Formulastahan mä pidän aina näissä ajopeleissä. Ja eikö tää tyyppi niinku välillä yhdellä kädellä? Se on vähän vajaa. Oi, tossa menee noille hiekoille. Mä oon ajanut yksin tällaisen iso. Oi! Aina kisaasu mulla on päällä. Oho. No se on suoraan. No, musta. Vähän tää on vaikee peli. Oikeesti. Mutta on monipuolinen peli. Tää on niin hauska tää monipuolisuus tästä. Nää. Ainakaan renkaasta puutuvia osia. Nazi challenge! Yeah! Haetaan tostakin. Oi oi oi. Saa näitä kohta kiinni. Nyt ei mennyt edes hiekolle. Viimeinen kierros se todessa sanoo. Hop. Ui. Oi, siellä ne on. Kaukana näkyy. Ihan pieninä pisteinä. Siellä ne menee. Onko luikilla? No mä tuun heti kolhin teidän auto. Tässä mennään olla ikä. Mä tuun kovempana kuin koskaan. Kuudentena! Ei! Se oli tässä! Se oli niin tässä. Näköhän nyt tapahtuu. Ei tuohon näytölle tullut mitään akkuvähissä 10%. Koska... Ja. No. Juman kaut! Joo, ei hätää. Kuva kaatu. Kuva kaatu. Mutta morjes.